Kiekko päädyssä. Varusteet lentävät. Kärpät pitää kiekon omalla alueella. Ja sekunnit saivat loppuun ja hirvittävä kasa on tuolla JYP päädyssä. Se ei jätä mitään sattumavaraan. Se voittaa Suomen mestaruuden otteluvoitoin 4-0. Ja seurahistorian ensimmäinen Suomen mestaruus on valmiina. Mutta ei tuossa luokan koputtamista missään nimessä jää, että se on 4-0, neljäs ottelus suoraan. Niin kaikki kunnia Jyväskylään ja kaikki ihmiset, ketä on ollut JYPin tätä menestystä rakentamassa. Että... Who cries for the children?